siitä hurahtaa käyntiin. Ja aiheena tällä hetkellä, tai tällä kertaa tällainen client server häsmäkkä, sehän tähän kurssille liittyy. Eli tähän mennessä me ollaan nyt koodailtu täällä niin kuin ohjelmia, joita käyttäjä on käyttänyt tuossa selaimessa. Ainut tapa, millä me saatiin jotain talteen, oli laittaa sinne kekseihin tai sinne HTML5 storageen. Mutta tähän kurssiin ja ylipäätänsä webkoodaamiseen liittyy myös tämä serveripuoli. Eli meillä on tämä palvelin, joka käyttää jonkunnäköistä tietokantaa. Se ottaa yhteyttä mahdollisesti johonkin kolmannen osapuolen järjestelmiin, Facebookiin ja johonkin sääpalveluihin vaikka nyt esimerkiksi. Eli palvelimen tehtävähän on kuunnella sen klientin pyyntöjä, palauttaa ne pyydetyt resurssit. Jos sillä käyttäjällä, jota se pyytää, niitä resursseja on oikeus niitä saada. Eli jos me pyydetään palvelimelta kaikkien root-oikeuksilla varustettujen käyttäjien salasanat, niin tällaistahan ei tietenkään saa palvelin vastata. Eli jos me pyydetään se jotain tiedostoa, eli web-sivua, niin on se palvelin palauttaa sen pyynnön. Ja se sivu voidaan tietysti dynaamisesti rakentaa, eli sinne voi tulla jotain kuvia jostain ulkopuolelta, riippuen vaikka kellonajasta. Ne voi tulla eri kuva. Ja tietysti eihän ne pelkästään rajoitu tosiaan siihen palvelemalla oleviin tiedostoihin. Sieltä voidaan tietokantoista hakea tietoa, ja ne skriptit voi sitten kaivaa myös tosiaan sieltä kolmansien osapuolien järjestelmistä tietoja. Kommunikointihan tapahtuu sitten tietysti HTTP, eli Hypertext Transfer Protocolan yli. Sen takia meidän web-sivut, tai kun me surffataan johonkin, niin se urlihan arkaa HTTP:2. Ja se on joku tilaton pyyntövastausprotokolla. Eli selain lähettää pyynnön palvelimelle ja palvelin palauttaa vastauksena tilaviestin ja pyydetyn resurssin. Eli sieltä voidaan pyytää www-sivua, jotain kuvaa, mitäs muuta sieltä nyt voitaisiin. Jotain autentikointia voi ehkä tulla. Voi tulla virheellinen. Eli jokainenhan on joskus törmännyt siihen 404, eli jotain resurssia ei löydy. 403, jos sitä ei ole oikeus käyttää. Ja onhan noita virhekoodeja, vaikka kuinka paljon ne kyllä Googlella löytyy. Joo, eli siis selain saa sieltä palvelimelta jotain, eli se voi tyyliin pyyntää tollasen, että se pyyntää jotain kuvaa jostakin, jollakin agentilla. Sitten saa vastauksen, tulee erinäisiä tietoja ja sitten se kuva data, eli se olisi joku JPG-kuva tulossa. Tämähän on hyvin vanha esimerkki, kun copypastasin tuolta jostain tänne näin, niin 2006 vuodelta, mutta suurin piirtein samanlaisiahan ne on nykypäivänäkin, tosin PHP-versio nyt on huomattavasti uudempi, samoin Apachen versio. No, semmonen. Staattiset tai dynaamiset, eli tässä vaiheessa kurssia, kun me ollaan noita web-sivuja rakennettu, niin se HTML-sivuhan on sinänsä staattinen. Kun sen selain lataa, niin se lataa aina sen saman sivun. Mutta nyt tähdätään siihen, että kun me ladataan se sivu, niin me saadaan erilaisia sivuja riippuen tietyistä resursseista. Totta kai me sitten JavaScriptilla voidaan sitä niin kuin dynaamisesti muuttaa sitä sivua, mutta me aina saadaan, niin kun se siihen selain saa, sen alkuasetelma on aina sama. Eli dynaaminen taas vaihtelee ja tosiaan sinne voidaan sinne urlin perään laittaa kysymysmerkkiä sen jälkeen kaiken näköistä kyselytietoa ja vastaavia. Esimerkki tulee joskus myöhemmin. Eli siis mikäli tietokannan sisältö muuttuu, niin sitä kautta se myös se sisältö voidaan generoida erilaiseksi, ja tietysti tällä kurssillahan ollaan kiinnostuneita tällaisista dynaamisista resursseista. Joku Shakespearein kirja, joka ei muutu koskaan, niin sehän me voidaan tarjota tietysti staattisena resurssina, jos näin halutaan, mutta tieto, joka muuttuu esimerkiksi Facebookin sisältö, niin sehän katsotaan, mennäs vaikka Googleen, jos me haetaan tässä jotain. Foundation of Digital Games. No niin, no nyt meillä täällä urlissa on sitten
Kysymysmerkkinä, no, en mä nyt mitään kysymysmerkkiä täällä tietenkään ole. Kuitenkin me saatiin nyt parametreja, Google nyt halusi kusettaa, se ei halunnut tarjota tuohon nyt kysymysmerkkiä. Nyt se tarjoaa sinne kysymysmerkki. Eli tuolla kysymysmerkillä on erotettu ne parametrit, eli tässä nyt niin kuin hakutermi on tuossa. Sitten siinä on et-merkki, eli alkaa seuraava parametri. Taas et-merkki, alkaa seuraava parametri, näin päin pois. Ja palvelinpuoli, eli mitä siellä nyt sitten on? Siellähän täytyy olla jonkunnäköinen palvelinohjelmisto. Apache on paljon käytetty tietysti. Varmaan tällä hetkellä eniten käytetty open source tietysti se. Sitten on Tomcat, no sekin on Apachen. Sitä käytetään kuin Javaa. Javalla leikitään nyt. Nginx on tulossa kovassa nosteessa, eli ei ole väärin lähteä sitäkin opettelemaan. Tällä hetkellä Apache on kuitenkin ylivoimaisesti suosituin. Sitten taas palvelimella käytetään myös jotain ohjelmointikieltä, yllätys yllätys. Ja näitä kieliä nyt on aika monta, eli PHP on tällä hetkellä yksi käytetyimpiä, suosituimpia, noin 20 vuotta vanha kieli. Pythonia käytetään jonkun verran. JavaScript on kovassa nosteessa, eli JavaScriptia käytetään selain puolella, mutta sitä voi käyttää Node.js ja kumppaneiden kautta myös serveripuolella. Siinä on omat hyvät ja huonot puolensa. Sitten on Java tietysti. Javalla on koodattu paljon järjestelmiä, niin kuin joku Twitteri. Sitten on Perli. Perliä ei käytetä. Perli on ihan hirveätä. Sitä käytettiin joskus 20 vuotta sitten, nyt sitä käytetään hyvin vähän. Sitten on Ruby. Ruby on Rails lähinnä, mikä on käytössä. Jotkut käyttää sitä, no toi Code Academy ilmeisesti on Rubilla koodattu. Ei enää nykypäivänä ihan hirveän käytetty. Sillä oli ehkä tuossa viitisen vuotta sitten sellainen piikki, että sitä käytettiin, mutta sitten se jäi. Kai siinä puolensa on, mutta että ei se esimerkiksi Pythonille nykypäivän pärjää. Jos käytetään Microsoftin tekniikoita, niin ASP.NET on sitten suosittu, ja tosiaan näitä nyt löytyy paljon muutakin kieliä. Saahan siellä, siis teknillisesti ottaen on mahdollisuus käyttää vaikka C tai C++, mutta se on aika harvinaista. Eli PHP esimerkiksi on tehty nimenomaan vain ja ainoastaan siihen palvelinpuolen koodaamiseen. Se on sen ainut tehtävä. Pythonilla tehdään paljon muutakin, JavaScript on pääsääntöisesti tehty selain puolelle. Java on jokseenkin aika hyvin siinä palvelin puolella, Perli on palvelin puolella, Rubilla tehdään kaiken näköistä, Ruby on Rails on periaatteessa vaan palvelin puolella, ASP.NET on vaan palvelin puolelle, mutta se on näin. Ja mikä on miten, en minä tiedä, siis yritin nyt sanoa, että toiset kielet on tehty nimenomaan siihen palvelin puolen koodaamiseen, eli näistä kielistä PHP ja ASP.NET. Yleensä siellä palvelimella ajetaan myös jonkunnäköistä tietokantaa, MySQL, joka nyt on ollut tietysti se tietokanta tässä nyt viimeiset ehkä 15 vuotta, näin niin kuin web-devaamisessa. Löytyy kaiken maailman web-hotelleista kyllä. Sieltä yleensä löytyy se, mikä niin kuin defaulttina löytyy, on PHP ja MySQL. Ja sitten ne MySQL-kaverithan myytyään tuon MySQL. Oraclella, kun se nyt kauppas, niin perustivat sitten uuden firman ja sieltä tulee MarinaDB. Eli nämä on suht samanlaiset. MarinaDBtä käytetään kyllä siellä sun täällä jossain. En ole itse koskaan missään käyttänyt, mutta että on kuitenkin omalla tavallaan nosteessa. Nämä on tosiaan SQL, nämä on relaatiotietokanto ja sitten on MongoDB, joka ei ole relaatiotietokanto. Eli sinne tallennetaan vain periaatteessa avainarvopareja. Ja sitten on SQLite, jota voi käyttää, se on kuitenkin hyvin pienimuotoiseen koodailuun tarkoitettu, että mitään Facebookin kaltaista sovellusta ei SQLiten päälle kannata yrittää työntää. Ja sitten kun nämä otetaan yhteensä käyttöön, niin meille tulee yleensä tällainen LAMP-ympäristö, eli siinä on Linux, Apache, sitten jonkunnäköinen tietokanta, niin kaikki jännästä alkaa M-kirjaimella, ja sitten B:llä saadaan ohjelmointikieli, niin kuin PHP, Python, Perli. Sittenhän tästä on tietysti Vampi, silloin me vaihdetaan tuohon Windows tai Mampi, sinne tulee Mäkki.
helpoimmillaan Windows-ympäristöön pääsee käsiksi, jos asentaa XAMPin, tällä pystyy ajamaan. Sitten se asentaa periaatteessa web-serveriin, minkä jälkeen on helppo ajella sitä niin kuin serveripuolen juttua. Jos käyttää Windows-konetta, niin tuolla pääsee hyvin liikenteeseen. Sen voi asentaa tietysti Linuxillekin. Ei se niin kuin väärin ole Macille myös. Mutta sitten taas tämä on kuitenkin sellainen mitähän se nyt sanoisi, tämä on lähinnä niin kuin tarkoitettu harjoitteluun ja testaamiseen, et ei tätä niin kuin tuotantokäyttöön se ei ole, että jos Facebookia ajetaan, niin sitä ei ajeta XAMPin sisällä, koska sitten taas niin kuin esimerkiksi Ubuntu hoitaa päivitykset paljon paremmin, jos on tietoturvareikä, niin siihen tulee päivitys, XAMPin päivitykset on sitten vähän niin kuin eri tavalla. Eli kurkataan sitten tuonne, mitä me nyt tässä ajoin takaa. Eli meillä on nyt ollut tämä web-sivu. Nyt jos me haluttaisiin niin kuin tehdä php-koodia, no mehän tarvittaisiin silloin index.php, johon me koodattaisiin php:tä. php:tä tulee tuossa myöhemmin. Mä olen sellainen fetissi, että mä haluan tehdä tästä printistä aina funktio. Näin yksinkertaisimmillaan. Ja nyt sitten mulla oli tässä se index.php nyt. Kun mä sen avaan, niin täältä ei avaannutkaan mitään sivua. Avaantuiskohan tämä nyt tuolla toisella kassalaimella yhtään mitenkään silleen niinku. No sekin lataa se vaan suoraan. Eli kun meillä ei palvelimella tää näin, niin sieltä ei tuu mitään. Sieltä tulee vaan se koodi. Ja me haluta sitä koodia. Me halutaan nyt nimenomaan vaan toi teksti siitä ruudulla. Eli ei hyvä, ei onnistu. Me tarvitaan nyt tähän väliin siis se palvelin. Ja miten se saadaan se palvelin? No, jännästi mulla nyt sattuu olla tässä ihan puhas virtuaalikone, eli tää on just asennettu virtuaalikone Ubuntu 15.04 Plasma 5. oikein tyylikäs. Eli nyt olisi ajatus se, että me asennetaan tähän koneeseen palvelinohjelmisto, jotta me päästään surffaamaan. Ja kun se palvelu on asennettu tähän koneeseen, niin sen jälkeen meillä on localhost toimimassa. Nythän se ei toimi. Eli meiltä ei löydy mitään serveriä tuolta localhostista, vaan se serveri täytyy sinne asentaa. No eihän sinne sitä ota muuta kuin ruveta pistää pakettia tulemaan. Eli laitetaanpa muutama paketti tulemaan. Aloitetaan tuosta Apache-palvelimesta. Se on versiossa 2, PHP on versiossa 5. Sitten tarvitaan tuollaisia muutama apupaketti. Ja asennetaan samalla tähän myös toi MySQL-tietokanta. Sillä sitä myöhemmin tarvitaan, joten se tarvii, PHP tarvii sille tuen. Ja sitten tarvitaan tosiaan se tietokantaserver, eli MySQL-server. Olisikohan siinä? Jep, sieltä rupesi pakettia puskemaan. Jos kohta päästäisiin sitten käsiksi tuohon localhostiin. No, nyt siellä tietysti kun tämä asentuu, niin me tarvitaan tähän meidän MySQL-tietokannan root-userille salasana. Kaikki salasana foo toimii oikein hyvin. Tietoturvallinen ja kaikkea. No, sieltä se vaappuu. Tähän joku irvilouka voisi sanoa, että mä varmaan tykkään Linuxista, kun mä ajan Linuxia Linuxin sisällä. Sitten siellä voisi tehdä sellaisen kivan kuvankin, mutta
jätin nyt tekemättä. Mennään tuolla default-taustakuvalla. No niin, eli nyt meillä on paketit asennettu. Katsotaan, mitä täältä nyt tapahtuu. No niin. Voila. Eli nyt localhost vastasi, eli sieltä lataantui web-sivu. Tässähän ei ole mitään dynaamista, tämä on ihan HTML-sivu. Joten missä se meidän sivu sijaitsee? Kurkataanpas, se sijaitsee tuolla kansiossa var www. Ja sieltä löytyy sitten tietoturvasyystä vielä alihakemisto HTML. Täällä on nyt tämä meidän tämä web-sivu. Itse asiassa tuossahan on toi otsikko, eli se on sama, mikä meiltä löytyy nyt sitten täältä. It works, eli tää on justiinsa tuo sivu. Sitten kokeillaan sellainen homma, että tehdään tähän. Ja nyt me ei oikeastaan vielä tiedä, toimiiko meillä PHP. Luodaan. Tuohon PHP-tiedosta ei tehdä sinne mitään muuta kuin kutsutaan sellaista PHP-info-funktiota. Eli nyt meillä on täällä olemassa index.php. Noin. Se PHP-info-funktio tarjoaa tällaisen listan kaikista PHP-asetuksista. Näitä voidaan sitten käydä muuttamassa. Kurkataan sitäkin ehkä tuossa kohta. Tässä nyt ihan simppeli tietoturvajuttu, eli ikinähän ei vahingossakaan tämä tieto saa mennä niinku ulospäin, eli tämä meidän nykyinen palvelimme ei ole konfattu nyt sillä tavalla turvallisesti, koska tämä funktio on käytössä, se pitäisi laittaa pois käytöstä. Pois käytöstä, jos haluttaisiin olla oikein turvallisia, mutta tämähän on nyt meidän koodausympäristö, ei meidän tuotantoympäristö. Ja noin, mitäpä sitten. Se tietokanta on nyt asennettu, mutta asennetaan vielä kaveriksi tietokannan hallintaohjelma, eli sudo apt-get install phpMyAdmin, jolla me pystytään hallita sit sitä tietokantaa. Tietokanta ei nyt vielä tähän videolle tule, mutta asennetaan tähän nyt kaikki työkalut. Ja mitä palvelinta me käytetään? Me käytetään nyt sitä Apache 2 tietysti, kun se on asennettu. Sieltä se vaan vaappuu, sieltä se vaappuu. Eli phpMyAdmin on siis tietokannan hallintapalikka. Se on koodattu yllätys PHP:llä. Ja sille piti antaa oma salasana ja se halusi sitten vielä päästä käsiksi tietysti siihen tietokantaan. Eli sinne annettiin se myslille äsken annettu salasana myös. No niin, jeps, nythän se on asennettu. Eli nyt meidän pitäisi päästä tuonne phpMyAdmin kansio, mutta yllätys sellaista ei ole. Missä se on? No se löytyy tuolta. Tuo on se meidän phpMyAdmin. Nyt se, tuohan ei ole missä, tämä web-serverihan on nyt täällä var www.html:ssä ja tuo on tuolla, eli nyt meillä on ongelma. Se on väärässä paikassa. Ei hätää, Linux tarjoaa tehdään symbolinen linkki, Windows-maailmasta tunnetaan pikakuvakkeena, joka lähtee tuolta, eli linkitetään toi tuo phpMyAdmin tähän. Ja annetaan sille nimeksi phpMyAdmin, eli tänne pitäisi tulla linkki.
Kun vielä vähän sudotetaan, niin se sinne tuleekin. Noin, katsotaan, nyt siinä on tullut symbolinen linkki. Ja nyt se toimii. Ja nyt me päästäänkin tietokantaan. Ops, ops, ops. Se tunnushan oli rootti, se meidän tunnus ja salasana foo. Päästään käsiksi tietokantaa, jos me nyt sitä halutaan, mutta se ei ole tämän homman murhe nyt tällä kertaa. Mitäs muuta meidän tästä palvelimesta kannattaisi tietää? Esimerkiksi minne tulee kaikki virheilmoitukset? Ne tulee PHP:llä, kun koodataan, niin osa virheistähän me saadaan siihen niin kuin selaimeen. Tänne tulee virheitä, mutta tietenkään Facebookihan ei koskaan puske ulos, että sitä ja sitä virhettä tapahtui serverillä. Sitähän me ei haluta käyttäjälle näyttää. Sen takia meillä on palvelin, meillä tietysti palvelin tekee logia. Ja meiltä löytyy täällä logikansio täältä. Siis tää nyt on siis Linuxin, ihan ylipäätänsä Linux logaa kaiken tänne, mutta täällä on nyt tää Apachen kansio. Täällä on access log, error log ja muuta logia sitten. Eli tonne, silloin kun meille tulee joku virhe, niin error logiin menee siitä tieto. No, palvelin on äsken asennettu ja sinne on nyt mennyt jonkunnäköistä tietoa, mutta täällä ei nyt yhtään meidän koodausvirhettä. Saataiskohan me aikaiseksi? Saataiskohan me nyt aikaiseksi joku virhe tässä näin? Katsotaan, tehdään tonne tollanen virhe, mitä se tekee nyt. Tuli valkoinen ruutu. Tähän piti tulostaa se PHP-info. Nyt me ei, jotain on tapahtunut, mutta ei tiedetä mitä. Eli nyt käydään sitten kurkkaamassa se logi. Ja nyt täällä on ilmestynyt syntax error. Eli virheilmoitus löytyy. Meillä on syntax error rivillä 1. Ylimääräinen S-kirja. Noin. Nyt taas toimii. Okei, eli tällä me saatiin asennettu palvelin. Eli jos joskus pääsette Facebookille tai vastaavalle töihin ja joudutte palvelinta konfaamaan, niin tällään se asennetaan. Ja nyt kurkataan vielä. Eli siis, no joo. Tossahan toi on itse asiassa toi kaikkein tärkein. Eli mistä löytyy se PHP:n kannalta se kaikki konfaustiedot, ne löytyy tuolta PHP-inistä. Eli näin, ja täältä löytyy siis PHP-ini. Täältä löytyy kaikki PHP:n asetukset, joita sitten ehkä joskus tulee tarvetta säätää. Löydettäisikö me täältä äkkiseltään jotain sellaista kivaa, mitä voisi Tossa on esimerkiksi, kuinka paljon PHP saa käyttää yhdelle skriptille muistia. 128 megaa, no se on aika paljon. Mutta joskus meillä voi olla vähän järeämpää koodia, niin se saattaa vaatia enemmän muistia. No siitä sitä voi säätää, että sillä annetaan enemmän resursseja. Sitten tossa on minkä näköiset virheet me halutaan ruudulla näkyviin, ja tässä on nyt sallittu sitten tietyt virheet, ja tiettyjä virheet ei ole sitten sallittu. Sitä voi säätää siis täältä, mitäs muuta täältä löytyy. Tossa on yksi sellainen, eli minkä kokoista tiedostoa dataa pystytään kuskaamaan postin läpi, eli tollasen. No, palataan siihenkin tuossa kohtaa. Eli 8 megaa on nyt säädetty, joskus se täytyy säätää isommaksi. Sitten meillä on täällä kaikennäköisiä kansioita, hakemistotietoja. Tässä on yksi tärkeä, eli file uploadi. Tässä on nyt kerrottu, että se äsken katsottiin, että postin maksimikoko oli 8 megaa ja tämä tiedoston
uploadaus maksimikoko on 2 megaa. Se on aika naurettavan pieni. Eli jos vähänkin isompaa, vaikka tietokantaa voi helposti generoitua sellainen 10-20 megaa, riippuen nyt minkä näköistä tietokantaa pyöritetään, mutta että joku Facebookin tietokanta nyt on varmasti mitä liian gigoja tai teroja. Niin joskus on tarvetta tuonne PHP MyAdminillä ladata joku tietokanta sisään, niin 2 megaa käy hyvin nopeasti ahtaaksi. Ja tämmöisiä asetuksia täältä niin kuin pystytään säätämään. Täällä nyt näitä on siis jokunen. Mutta ei siitä sen enempää. Me ehkä tällä päästään nyt liikenteeseen. Eli tällä tavalla me saatiin konfattua. Ei kun niin, tehdään vielä yksi juttu. Eli nyt tosiaan tää koodi, mitä täältä tulee ulos, niin on tässä HTML-kansiossa. Mä haluaisin nyt tehdä tänne jotain. Mä en pysty tekemään, koska mulla ei ole tänne oikeuksia. Mä en jo koko ajan jaksa alkaa sudana tekemään jotain. Eli mä luon nyt tänne mun home kotikansioon. Kansio www. Ja tänne nyt sitten alan koodaamaan. Luodaan tänne nyt vaan ihan tällainen. Ups. No nyt sinne tuli tällainen index.php-tiedosto. Sitten hypätään takas tuonne. Tänne nyt mä haluaisin, että täältä päästäs käsiksi. Tai siis mä pystyisin koodaamaan tuolla mun kotikansiossa, mutta niin, että se kuitenkin näkyisi. Näkyisi ulospäin. No me tähän nyt vastaavalla tavalla symbolinen linkki kuin tuolla aiemmin. Eli otetaan tuolta meidän www-kansiosta ja nyt laitetaan tähän sitten linkki www:hen. Ja nyt kun me hypätään tuonne lokalhost kautta www, niin me päädytään sinne meidän kotikansioon ja siellä me voidaan sitten räpeltää. Tässä on yksi tällainen tapa, jolla voi pääsee niin kuin nopeasti saa tuollaisen koodausympäristön kasaan. Tapoja on monia, niitä löytyy. Sitten tietysti, jos ei ole käytössä tuollaista ympäristöä tai ei halua sellaisenkaan leikkiä, niin meiltähän löytyy tämä Cloud 9. Tällähän pystyy ihan vastaavalla tavalla. Mulla on nyt tehty tänne index.html. Eli tämä on HTML-koodia, tämä tiedosto tarkemmin kertoo, että tämä on HTML-koodia, jonka sisällä on myös PHP-koodi. Eli PHP-koodiahan voi tunkea sinne sekaan. Tässä on nyt vaan siis yksi tason formi. Tämä formi lähetetään tälle samalle tiedostolle metodilla get. Sitten kun se sivu lataantuu, niin se kertoo, että hello world, ja sitten sanoo sen ihmisen nimeä, mikä on annettu tuossa syötteenä. Eli nyt siellä on Mickey Mouse. Laitetaan tämä sivu submittia, niin se kertoo hello world Miki. Onko muuta nyt jäänyt tuolta tallentamatta? No nyt sinne tuli välilyöntikin, mikä tuolla oli. Näin ikkästä. Eli täällä pystyy koodaamaan myös käyttämällä PHPtä. Ja täällä saa MySQL-tietokannankin pyörimään. Mutta palataan siihen sitten myöhemmin, kun on tietokannan opettelun aika. Jeps, eli tää oli tällainen setti, kerrottiin miten päästään käsiksi tuohon palvelin puolelle, miten asennetaan oma palvelin virtuaalikoneeseen, tai sitten pakko virtuaalikoneessa ajaa, tai en mäkä jatkossa sitä täällä virtuaalikoneessa ajaa, vaan mulla on se täällä ihan käytössä, sitten kun sitä rupeepi koostamaan, mutta tässä oli vain esimerkki, miten se pyöräytettiin kasaan. Pistetään nyt virtuaalikone unille. Ei sillä nyt niin käyttöä.
Jeps, no eipä tässä, ei mulla muuta, niin jatketaanpa myöhemmin taas.